Onko muuten pikkusen liian kuuma? Alkaa pikkuinen labratakki hikoma. Tekee mieli jäätelöä. Tekis hyvä. Haetaan kaupasta. Ei kyllä millään viitti sinne asti kävellä. Tehdäänkö itse? Juu. No, tulee parempaa ja nopeammin. Jäätelön valmistamissa oleellista on saada jäätelömassa jäähtymään tarpeeksi kylmäksi. Me käytetään tällä kertaa jäitä, mutta kokeillaan, jos saadaan tehostettua jäähdyttämistä suolalla. Mitataan infrapunalämpömittarilla meidän kuppien lämpötilat. Viimeisessä kupissa oleva jää on kylmintä, koska sinne lisättiin eniten suolaa. Suola alentaa veden jäätymispistettä ja sen takia esimerkiksi talvellakin laitetaan teille suolaa, että se lumi sulaisi pois. Hyvä jäätelö tulee vaniljakastikkeesta ja ehkä tilkasta väriainetta. Ja sekoitetaan kunnolla. Laitetaan pienempi pussi, jossa on jäätelömassan, isompaan pussiin. Pidä huolta, että pikkupussi on kunnolla suljettu. Ja sen jälkeen laitetaan isompaan pussiin jäätä ja jäävettä. Tää tulee niin. Nee. Tää on sun. On muuten hyvä. Oh. Ei ole parempaa tapaa tehdä jätskiä. Ja muuten on. Ja nopeampi. Nestemäinen tykkä. Toinen satsi. Kyllä. Jälleen käytetään samoja aineita. Tällä kertaa väri on vain kaunin sininen. Tärkeintä kaataessa on se, ettei kaada liian nopeasti, koska muuten meille tulee paakkusta jäätelöä. Ja viepaleita. Ja siinä meillä on jäätelö. Tulee muuten paljon nopeammin kuin jääpaloilla. Ai, että on hyvä kylmää.